Niin. Jes. Kiviahon Pekalle tuota terveisiä, että tällä suurin piirtein se vaipanvaihto meillä luonnistuu. Niin. Huomenta. Kello on... Mitähän se nyt voisi olla? Vähän yli 7:30. Tässä nyt on joku noin 10 minuuttia oltu jo hereillä ja niin, täällä on tää meidän sankari omassa pikuketassansa siellä heräilee jo. Eiks niin josku? Että nyt ollaan jo hereillä. Nyt pitää ruveta tekemään jotain hommia. Eiks niin? Kyllä. Nyt. Aamuhommi, eiks niin? Tehdäänkö ruokaa? No niin, siinä sitä aamupalaa olisi hieman puuroa voisiliimellä ja Kauppisen Vuokon rieskaa, kananmunaa, vähän maitoa kyytipoikana ja tuosta sitten otetaan päivän vitamiini. Ei purkistelu täällä tietenkään. Sitten... Jou, jou. Sitten tässä on näitä muita ruokailijoita. Tässä on Timo. Timoksi. Niin. Eikö ole raksuja tänään? Aamuna. Ei ole vielä. Niin. Joutuu ottaa muuta. Voi perhana. Ja sitten täällä on vielä jossain jotain pyörässä. Mä oon itse töissä tuossa Ice Heartsilla tosiaan. Ja täytyy kyllä sanoa, että se on kyllä elämäni hienoin työpaikka, missä on saanut tähän mennessä oltua. Että on kyllä tosi ylpeä, että pääsin siihen hommaan. Ja aina kun kaikille vaan tiedoksi, niin tämän logon kun saa pistää tuota päällensä, niin siinä itsensä tuntee aika sillä niinku... miten se nyt sanoisi? No erittäin ylpeäksi, että saa pistää tämän paidan päälle. Ja Eetuhan on kanssa siellä mun kanssa samassa paikassa. Ja Eetun kanssa päivät siellä Tesomanjärvellä, mihin tässä nyt kohta ollaan lähdössä, niin hommallaan kaiken näköistä ja töihin muuta tarve kuin lämmintä päälle ja loko rintaa ja mennään. Ajellaan kohti Tesomanjärveä töihin ja siellä odottaa sellainen peruspäivä, ettei tänään pitäisi olla mitään erikoisempaa luvassa ainakaan ja tää on. Tänne näitä valoja on kyllä liikaa tässä Särkänniemen kohdalla aina. Oho. Toivottavasti media vastaava ei suutu, vaikka kamera saattaa pikkusen tässä jossain kohtaa lentääkin. Aamupäivän opiahjo selvitetty ja tätä. Sanotaanko näin, että ei mennyt ihan sillä niin kuin oli suunniteltu, mutta hyvin silti. Ja tässä kertoo paljon tästä meidän työstä, että ehkä ei ihan semmoista niinku peruskaavaa voi suunnitella millekään päivälle hirveästi. Että aina voi, sanotaanko näin, että aina voi sattua ja tapahtua. Mutta aika lailla sitten olisi lounaan aika. En nyt mennyt tuonne koululle syömään. Pääsee syömään autossa lounaan. Mikäs se mukavaa? Voi vähän... Ei tarvii ihmisten hölinä ja pölinä kuunnellassa. Ei oo kuin omat ajatukset seurannansa ja vähän ehkä jotain musiikkia siinä. Niin. Ei taaskaan K-supermarketin valla ollenkaan pettänyt, että oli kyllä niin makosaa ruokaa sieltä tulossa. Tämmösen salaatin sieltä tein itsekseni. Vähän vihreätä punasta ja sitten on lihaa siellä. Ja... Autossa istuskelen ja syön rauhassa tämän. Ja... Nautiskeleminen oikein mukava. Ja antaa perspektiiviä elämään, kun syö täällä autossa. No niin, nyt tultiin tänne rehtori Mari Palviaisen
työhuoneeseen. Mulla olisi Marikulle sulle pari kysymystä. No, kysypä. Ja kysytään ensinnäkin, että mitä sä tykkäät tästä Iceheartsin toiminnasta? No kyllä mä näen, että se istuu tänne meille Tesomalle erittäin hyvin. Että ehkä vähän tämän suuntaista tänne on kaivattu. No niin, se on kiva kuulla. Mitäs sä pidät Mansa PP:stä? Pirkanmaan parhaasta pesisjoukkueesta. Mä oon joskus käynyt lenkillä, kun ne pelit on ollut käynnissä tuolla kaupissa, että sillä ei ohimennen seurannut, mutta pesäpallo on hieno laji. Kyllä, kyllä. Näkyykö sillä yhtään semmoisia komeita miehiä kentällä? Mä en, vai menikö niin kaukaa? Mä oon varmaan kaukolasit ollut siellä valitettavasti, mutta ei se mitään, mutta ensi kesänähän sut nähdään ehkä jopa katsomassa. Hyvin mahdollista. Joo, kyllä. No niin, kello on jotakin, en tiedä kyllä yhtään mitä. Mennään jo. No sano sille, ettei tarvi. Kamera pois. Sieltä Eetu tulee reippaana töihin. Työpäivä rupeaa olemaan pikkuhiljaa pulkassa. Kävin tossa muutaman pojan viemässä kotiin ja nyt sitten lähden itse ajelemaan kanssa kotia täältä Tesomalta. Ja täytyy kyllä sanoa sillä, että aluksi oli tarkoitus, että olisi kuvannut kameralla jossain kohtaa, että mitäs kaikkea lähdetään tekemään tänään, mutta täytyy kyllä sanoa, että oli sellainen päivä, että ei ihan kauheasti kerennyt kameraan tarttumaan siellä kaiken sen toiminnan lomassa. Jees, eli päivällinen tosiaan nakkikeittoa, maitoa ja sitten ehdottomasti nakkikeitoja niin kuin kalaketon kanssa suosin hapaan korppua, pieni pala juustoa, ihan vaan niin kuin, ei välttämättä sen maun vuoksi, mutta tulee semmoista tekstuuria tietynlaista tähän makunautintoon. Ja oskuhan vetelee ruista ranteeseen. Tässä nyt syöt. Kauppinen. Joo. Näitä yksi joulutuodettu tuolta, niin oli pakko ottaa se, ettei se homeu. Ei joulua ihan vielä. Käy. Joo, kyllä. Eli nyt ollaan tosiaan matkalla tuonne Tampereen taloon ja mennään katsomaan Loiron keikkaa. Täytyy sanoa, että odotukset ovat kyllä korkealla sen verran. Sen verran paljon tykkää hänen musiikistaan ja muutenkin hänen töistänsä, mitä hän on uransa aikana tehnyt. Ei tässä muuta oikeastaan. Katsotaan nyt. Tuskin mä tätä kameraa sinne keikalle saan ottaa mukaan. Niin... Jees, eli hei, nyt ollaan lähdössä Loirin keikalta pois. Täytyy sanoa, että pitkä odotus, niin palkittiin kyllä aivan melkein jopa täydellisesti. Että täydellinen keikka olisi ollut, että jos olisi vaikka tunnin vielä jaksanut pitempään olla siellä Loiri lauleskelemassa, mutta aivan mahtavaa joululauluja ja muita hienoja omia biisejä siellä Sikisoki. Sieltä näyttäisi Hannibal tulevan, eli oikein romanttinen ja hyvä ilta näin, varsinkin maanantai-illalle. Suosittelen justiinsa, että jos pikkusen on jollekin ihmisellä vaikka viikonloppu ollut siellä niin kuin vähän menevämmän puoleinen, niin maanantai-iltana sopii just tämmönen Hannibal-tyylinen leffa erittäin hyvin. Minä olen tässä ja Uppe on siinä ja voisi jossain kohtaa tänne päin vähän kömpiä. Vai mitä? Sitten lähdetään nukkuun kiltisti. Eiks niin? Seuraava projekti. Tultiin käymään Varalassa. Tuotiin noita valmennuskeskuksen tavaroit hieman tänne. Lainassa. Huomenta. Moro. Tänne pitäisi tulla valmennuskeskukseen ja käydä viemään
Tännehän on Aallo Joni ainakin ja Samu Salmi on tulossa tänne koulun opiskelemaan tässä jossain kohtaa. No niin, takaisin Telmanjärvelle ja tuota... Työ hommii. Täytyy sanoa, että tässä nyt yhtäkkiä tuli kaksi asiaa mieleen. Mietin, että ne ihmiset, ketkä on siinä Iholla-sarjassa, niin se helvetti ne jaksaa sen kameran kanssa pyöri koko ajan. Niin kuin, tässä niin kuin pienen hetken tämän kameran kanssa ollut ja niin kuin hirveä jo ahistus päällä, että mitä tässä nyt pitäisi kuvata ja näin ikkästi. Työpäivä pikkuhiljaa pulkassa. Oltiin tänään poikien kanssa tota kummituskaupunkisotaa ja peruskaupunkisotaa tässä näin. Ja meillä oli koko tää salin puoliska täynnä noita patjoja sun muita ja pojat pyöri siellä. Mitä Jonne ihmetteli? Mitä ihmettelit? Päivä meni tänään erittäin hyvin, oikeastaan sillä on suunnitelmien mukaisesti. Vai mitä, Pete? Eiks mennyt ihan hyvin tänään? Meni. Nyt kuuluu sellainen... Meni piti olla tässä piilossa. Sieltä löytyi molemmat. Varausko? Mitä osku? Ja Timo ja te. Kaikki on paikalla. Kyllä se vaan täytyy sanoa itse, että nämä hetket, kun tässä saa kotona olla rauhassa ja Osku ja Uppen kanssa, niin kyllä ne vaan kuitenkin, että vaikka rakastaa omaa työtä ja pesäpalloa, niin oi. Niin kyllä nämä niinku... Ei ne vaan vedä vertoja näille hetkille, kun saa tässä kotona olla. No mitä, Osku? Sano Osku, että manse! Sano manse! Manse! Sano manse! Rupetaan Kauppisen Rikusta. Silloin oli karkit jäänyt tuonne takaisin. Siellä oli semmosia... Onko ne kananmunia vai mitä on noissa aakkospusseissa? Niin tuolla takakentällä oli pari sellaista. Riku sanoi, että sille jäi ne sinne. Ja klassinen kysymys perhokulta. Minkälainen hemmo se on tuo Kauppisen Rikku? Tuo oli torfa. No Pekka, mitä mieltä olet Riku Kauppisesta? Mies kuin peistos. Ei kai siinä muuta. No Riku, lähetä vielä hei hei. Noille katsojille. Kenelle? Katsojille. Hei hei, nyssi. Oliko kivaa? Mikä? Olla kameran kanssa. No katsoppa sen läpi, mitä minä olen pistänyt sinne tiitä. Sisäliä tunnetaan. Mun sydän on jäätä ja kiveä. S***a.